Terve. Uusia aluevaltauksia musiikkivideoiden lisäksi. Ajattelin kuvata tämmösen Kortekumpu Disc Golf Park Experience tälleen harrastelijapelaajan näkökulmasta. Näette vaikka, että millainen rata on ja miten vaikea rata tää on. Tai, että miten paska mä oon pelaamaan, mutta tuota. Intro unohin kuvata tuossa alussa, joten parempi myöhään kuin milloinkaan, tehdään se tässä kasiväylällä. Ei muuta kuin tervetuloa matkaan. Reissi laskeutu tähän. Viime kautena avaukset oli yleensä tuon puskan tasolla jossain niinku tuolla sivulla. Reenistä on selkeästi ollut apua. Mitään puolesta tämän pitäisi olla sille aika helppo pirkku. Mutta toi korin sijoitus tuolla kummun päällä on vähän hankala lähärin kannalta. Tässä voisi hakkea silleen pitkää heittoa suoraan tota käppiä kohti. Turvallisempi olisi vaan haiserilla täältä leveen kautta tonne about keskelle tossa noin. Mä lähden hakkeen vähän semmoista pidempää heittoa. Melkein tuolla ojassa, jos sais hyvän lähärin aikaiseksi. Onkin
klassikko valinta. Äskeisen työtapaturman jälkeen on baarissa tällä hetkellä, nollilla. Tällä välillä voisi heittää jotain midaria sille aika turvallisesti, että hoittaa suoraan midaria ilman, että se feidailee kauheasti tuonne vasuriin. Mulla on tää kämmenheitto ollut aika hyvä tässä nyt viime aikoina ja käsitärrää, niin mä oon perkeleesti. Niin lähdetään forella tonne heittämään ja katsotaan mitä tulee. Sehän meni ihan päin. Tämä on mulle aika helvetin vaikea väylä aina ollut. Ja tää on semmonen spotti, missä en todellakaan haluaisi kakkosheitolla. Tai no siis ensimmäisen heiton jälkeen kakkosheitto on heittämässä ollut. Eilen kun mä kävin täällä, mä pääsin avauksella tähän. Tässä lähdin heittää kakkosheittoa, niin usin sen kyllä aivan totaalisesti. Katsotaan, jos nyt on heittää. Äskeisen väylän jälkeen yksi päälle tulos. Voisi mennä huonomminkin. On mennytkin itse asiassa joskus huonomminkin. Uskokaa tai älkää. Tääkin tämmönen oikealle kaartava. Forella en ehkä ihan tonne korille yllä. Ja muutenkin äskeisen väylän avaus meni forella siis aivan päin helvettiä. Niin mä lähden rystyllä ja fusella. Väylä. Satku suoraan. Kori on tuolla. Taas kummun päällä. Täällä kortekummulla on joku juttu näiden niinku kumpujen kanssa. En tiedä. Explorerilla suoraan tuonne. Sitten pääseekin revittelemään. 139 metriä. Kori on tuolla kaukana. Minullahan ei käsi tähän riitä. Vähän pidemmälle toki saan heitettyä kuin viime kaudella, mutta on tuo aika kaukana. Katsotaan miten pitkälle pääsee. Tuusin jälkeen tilanne on nyt se, että on kaksi yli paarin.
mikä on ihan suhteellisen ok omille standardeille. Toki nyt päästään Kortekummun kivoille väylille. Eli nyt tämän väylän jälkeen tulee semmonen mukava pirkkometsä. Siellä on paljon semmosia mukavasti pirkotettavia väyliä. Mutta tää on Kortekummun paras väylä. Aivan heittämällä. Hehe. Nimittäin aika tatsi rystyantsa. Itse päättelin heittää mun läpinäkyvää tuomaria, eli Lucid Judgea tohon semmoinen Seppo-paju tatsi antsaan. Ja sitten siis oletettavasti, jos heitto onnistuu, kiekko löytyy tuosta. Mutta katsotaan, miten onnistuu käytännössä. Tatsi ollut, koska se meni ihan helvetisti pitkäksi, mutta muuten heittona niin oli se aika hyvä. Kyllä oli aika hyvä putti tuossa äskeisellä väylällä. Tälleen omille standardeille tietenkin. Nyt on pirkkometsän aika. Tuosta vähän tämmönen pieni ylämäki. Jommalta kummalta puolelta nuo puuttosta pitää missata ja vähän feidata vasuriin, niin se löytyy yleensä korin alta. Että lähdetään suorittamaan. Tällaisia tilanteita varten, jossa mä heitän kaksi tiitä, niin mä oon numeroinut nää mun judget. Tässä on ykkösjudke, eli se, millä mä heitin ekana. Ja kakkosjudke, eli tuonne. Sieltä se vähän pilkistää. Mut joo, niin. Tällä minä aloitin ja katsotaan, mennäkö ihan itse asiassa kamera kädessä. Samalla kiekolla, liukkaalla lusikmuovin putterilla. Katsotaan. Meneehän se. Taas aika hyvä onnistuminen tuli tuossa edellisellä väylällä, joka tuolla näkyy. Sitten, tää on jostain syystä ollut tää väylä 12 etelle tämmönen Nemesis-väylä. Et mä en oo jotenkin, siis viime kaudella kun mä tätä heitin, niin todella harvoin sain tän avausheiton tässä onnistumaan. Mut ehkä sitä on niinku opittu tässä pikkuhiljaa paremmaksi. Koska eihän tässä ole mitään erityistä. Tämä on 84 metriä suoraan ja sitten pikku feidi. Joten katsotaan, onko Nemesis-väylä edelleen vai onko virheestä opittu. Mä tein sen saman virheen kuin yleensä aiemmin. Laitan sen valmiiksi liikaa haiseriin. Harmillisen paarin jälkeen, niin tulos näyttää siltä, että edelleen ollaan paarissa muutenkin kokonaisuudessaan. Väylä 13, 78 metriä suoraan. Tuomari. Paskalaji.
107 metriä suoraa. Korjaan jälleen kerran pumpun päällä. Niin kuin radan nimestäkin pystyy jo aika monella päivällä päättelemään, että missä se kori on. Ei tässä mitään. Tosi hieno väylä. Ja väylä 14 on sitten se, että jos tulee Kortakummulla viikkokisoihin, niin täällä hoidetaan kaikki ilmoittautumiset ja sen sellaiset. 107 metriä. Vähän greissillä. Ihan vaan sillä, että varmasti pitää tuonne korille asti määrä. Mä en tiedä yltääkö, mutta todennäköisesti. Väylällä 15. Mä en tiedä miksi tätä ei ole merkitty OP:ksi. Saattaisi olla ihan hyvä uudistus, jos näin tehtäisiin. Niin. Jäi vielä vähän tekemistä. Jälleen kerran. Aika hyvän putin sain tuolla edellisellä väylällä. Mut joo, tosiaan. Takaisin tänne 15 väylälle. Edellisen väylän avaus tuli johonkin tuohon, niin tuttuja maisemia. Tosiaan 113 metriä kori suoraan tuolla edessä. Vähän on tämmönen käppi, mihin pitää osua, mutta eiköhän me siitä selvitä. Tällä kiekolla onnistu tuo edellisen väylän avaus niin hyvin, niin lähdetään uudestaan. Greissillä siis. Paarissa mennään edelleen. Siellä oli edellinen väylä. Ja nyt second to last, eli 17. Siellä on jotenkin tää toistuva teema, että kummun yli pitäisi kiekko saada ja kori on sitten tuolla kaukana. Tarkalleen ottaen 104 metrin päässä. Fiksuahan olisi vaan joku kutteri heittää tuohon keskelle silleen ansan kautta ohittain tuon koivun, mikä on just tuossa ihannespotissa. Mutta minä en ole fiksu. Joo, pirkkua ei 17 saatu, mutta paari pelastettiin. Paarissa edelleen mennään tulosten puolesta. Olisi ihan mukava täältä ottaa pirkku. Olettaa, että noin käy. No, tommosesta lapsuksesta huolimatta, niin pelasin silti ennätyksen, eli yksi päälle, mikä on minun standardeilla aika hyvä. Se paar lukema olisi kyllä voinut olla kans ihan
ihan mukava. Mutta aina ei voi voittaa, varsinkin kun lähtee tohon vikaan puttiin tolleen kiireellä. Jos selvisit tänne asti, kiitos kun katsoit videon ja jaksoit kuunnella minun jorinoita ja katsoa minun heittelyä, että eikä siinä. Lainaan ehkä tähän Savelan Raulia ja sanon, että paina tillaa, niin tehdään lisää.